3 vuotta kestänyt Etykin seurantakokous Madridissa on päättymässä. Kokouslähteiden mukaan Yhdysvallat ja Neuvostoliitto ovat ratkaisseet viimeisetkin loppuasiakirjan sanamuotoa koskeneet erimielisyytensä. OPECin apulaispääsihteeri ei odota järjestön Helsingin kokoukselta merkittäviä päätöksiä. Kuusankosken valtakunnallisilla asuntomessuilla on vanhojen peruskorjattujen talojen lisäksi vanhan mallin mukaan rakennettuja uusia taloja. Hyvää iltaa. Euroopan turvallisuuskokouksen seurantakokouksessa Madridissa on menossa loppuasiakirjan viimeinen hionta. Kokouslähteiden mukaan lopullinen yhteisymmärrys saattaa syntyä vielä tämän illan tai huomisen kuluessa. Kokouksessa saavutettiin laaja yhteisymmärrys jo viime viikolla, mutta Yhdysvaltain kantaa neuvottelutulokseen jouduttiin odottamaan lähes viikko.